Bonjour. Bonjour. Mun nimi on Ismo. Je m'appelle Laura. Ja me ollaan muutettu Brysseliin 2 päivää sitten. Nous avons déménagé en Bruxelles. Mielestäni kaiken kääntää. No. Mä tulin tänne vaihto-opiskelemaan ja Lauralla on työharjoittelu tiedossa apteekissa. Ja tämän videoblogin tarkoitus on kertoa vähän meidän elämästä täällä tämän puolen vuoden aikana. Luvassa on ainakin Brysseliin tutustumista, mutta myös lähikaupunkeihin, Bruggeen, Amsterdamiin, ehkä Saksan puolelle, Ranskaan. Ja niistä tulee sitten omia jaksoja. Antwerpen on kans hieno. Onko? Kuulemma. No sinne myös sitten. Ja no, tullaan tekemään ehkä viikoittain, mutta ainakin silloin kun jotain jännää tapahtuu tai jotain jännää tehdään. Nyt aluksi kerrotaan varmaan ehkä siitä, että miksi päädyttiin tänne Brysseliin just vaihtoon. Ja siinä oli taustalla semmoinen, että haluttiin lähteä yhdessä vaihto-opiskeluun tai työharjoitteluun. Ja Laura halusi päästä semmoiseen paikkaan, missä puhutaan ranskaa. Mä en puhunut ranskaa sanaakaan ennen tätä. Nyt tulee jo muutama sana. Ja sitten vaihtoehdot oli oikeastaan Ranska tai Belgia. Kanadaan olisi ollut aika vaikea hakea, niin sitten nämä 2 vaihtoehtoa jäi. Ja Brysseliin löytyi mulle suoraan koulun puolelta vaihtopaikka. Tämä oli mukavan lähellä. Ja kulttuuri, valuutta, kaikki tämmöiset on suht helppoja omaksua, niin tämä oli ihan hyvä vaihtoehto. Niin ja Sveitsiin mietittiin. Niin, sekin. Mutta Sveitsiin ei saa Erasmuksen apurahaa ollenkaan. Niin se jäi sen takia pois. Joo. Ja toteutus oli sitten silleen, että mä hain ensin koululta sen mun vaihtopaikan. Kun se selvisi, niin sitten Laura alkoi selvittää omaa apteekkiaan, mihin se lähtisi. Ja sehän löytyi ihan vaan mailaamalla jokaisen apteekkiin Brysselissä. Niin, että jos haluaa harjoittelupaikan saada Brysselistä, niin se tapahtuu niin, että lähetetään sähköposti, jossa on työhakemus ja oma CV liitteenä ja mailataan se ihan kaikkiin paikkoihin, mitkä vaan on, niin kuin, liittyy omaan alaan. Ja mä laitoin X määrään apteekkeja hakemuksia ja 2 vastattiin ja sitten oli työhaastattelu ranskaksi ja tänne sitten valitsin toisen niistä. Mutta sillä tavalla tänne pääsee. Helppo kuin heinäkuva. Niin, epämukavuusalueelle siinä joutuu, kun ihan sinänsä omituisella kielellä työhaastattelu. Ja koska aika monta myöskin kieltävää vastausta luonnollisesti saa niin kuin aina työhaussa, mutta että jotenkin vielä sitä hermoilee ehkä enemmän, kun on kova motivaatio lähteä ulkomaan. Tarkoitus olisi tänään viettää uutta vuotta, mutta Brysselissä on ilotulitukset peruttu. Sattuneesta syystä. Ja niin tuosta hausta vielä, että sitten kun molemmilla oli selvinnyt että tänne päästään, sattui vielä niin, että se apteekki on aika lähellä mun koulua. Pystyttiin alkaa kämppää katselemaan. Ja siinäkin on aikamoinen tuuri, että löytyi suomalainen vuokraantaja. Kämppää on tosi lähellä molempien. Tai mun koulua ja Laura apteekkia ja erittäin siisti kämppä, kohtuullinen vuokra, kaikki sähköt, netit sun muut kuuluu hintaan, niitä ei tarvitse erikseen miettiä. Että on tässä tuurikin ollut jonkun verran matkassa. Mutta sai sitä kämppääkin tietysti hakea muutamalla hakemuksella ensin. Joo, immoweb.fi.
sitten BEstä löytyi tosiaan. Useampaan laitettiin hakemusta. Ja sitten Ranskan kurssilla Suomessa tutustuin erääseen naiseen, joka on suomalainen, mutta asuu Brysselissä, niin hän kävi sitten meille 3 näistä asunnoista katsomassa, että kyllä se tietty, ehkä sitä vaatii, että joku käy katsastamassa ne asunnot ja on paikan päällä, että siinä oli hyvä tuuria. Joo. Että on tämä monimutkainen prosessi ollut tietyllä tapaa, mutta ja jossain vaiheessa tuntuu aika toivottomaltakin ehkä, mutta tähän mennessä on sujunut sitten kuitenkin kaikki parhain päin. Että jos joku haaveilee tämmöisestä järjestelystä, niin toteuttamaan vaan. Kyllä se on mahdollista. Niin se on varmaan ihan fakta se, että maailmalle lähtö on aina aika jännittävää ja pelottavaa. Niin. Mutta kyllä se jossain vaiheessa, ainakin itsellä on ihan usko, että jossain vaiheessa niin kun alkaa tottumaan kaikkeen, mikä on uutta ja sopeutumaan ja tulee semmoinen niin kun, tavallaan samanlainen, mutta omanlainen elämänsä sinne uuteen paikkaan. Kuntosali ehti etsiä. Ainakin. Että First things first. niin. Että missä sitten käydään. Ja no, asunto on ja kuntosali on ja työt alkaa maanantaina. Joo. Mutta ei tästä mitään fitnesspäiväkirjoja tehdä. Kai. Eiköhän tämä ole tämmöinen normaali. Joo. Jos tätä nyt joku sattuu katsomaankin, niin saa toki ehdottaa jotain nähtävyyksiä Brysselissä ja lähiseudulla ja Euroopassa, mistä löytyykään mitään hienoa, mitä kannattaa käydä katsomassa, niin voidaan niistä raportoida sitten. Joo, ja vaihtoon hakemisesta saa laittaa kysymyksiä. Ilmeisesti ainakin Helsingin yliopistolla ei hirveätä tukea saanut tuohon työharjoittelupaikan hakemiseen. Joo, työharjoittelupaikan hakeminen tietenkin voi riippua tiedekunnasta, mutta että se on vielä niin kuin omanlaisensa juttu verrattuna sitten tavalliseen vaihtoon. Mutta että mullakinhan toi työharjoittelu on osa mun yliopisto-opintoja, pakollisia opintoja. Eli samalla tavalla mä oon vaihdossa, mä oon vaan työpaikalla vaihdossa. Mutta järjestelyt on erilaisia siitä huolimatta, että Erasmuksen kautta saa tuen siihen sitten myös. Eiköhän tässä ollut tarpeeksi asiaa jo ensimmäiseen postaukseen. Se oli liikaa asiaa. Meidän kamerat lupahti puolivälissä. Niin. Ehkä äiti jaksaa katsoa. Äidit jaksaa katsoa. Aina on 2 tykkäystä. Meidän omat. Äiditkään ei tykkää. Niin. Sellaista. Hyvät uuden vuoden